Niin, morjesta Susanne. Moro. Tervetuloa Vaasan laskuvarjokerhoon. Kiitoksia. Kerroksä vähän, mitä näin kauniilla lauantai-aamuna mennään tekemään? Mennään hyppään laskuvarjolla. Tuolta en muista monesta kuin kilometristä, mutta... Okei. Okay. Oliko oma idea? Ei, mulla oli 2 vuotta sitten polttarit ja silloin ei päässyt hyppään, niin tää on vähän veninyt, mutta nyt... Okei. Okay. Nyt voi ainakin sanoa, että tullut aikaa niin kuin totuttautua ajatukseen. Kyllä. Kyllä. Sitä on mietitty. Kyllä. Ohjeet on saatu. Joo. Oliko luotettavallinen kaveri, keltä sait? No vähän jännittää. Kyllä, niin mua jännittäisi. Ei siinä mitään. Mennään katsomaan Vaasan yläkulmasta. Kyllä. Free from the handcuffs, from past the chains. The answer's always very clear. When the guilty is to blame, I'm moving mountains. I won't stop till you surrender. I won't stop until I'm free. The past, it will find you. Unveil your face of shame. Haunting and reminding that the truth remains. Watching. Täällä on kuule. Mä oon lähettävä terveisiä tänne alat. Terveisiä tuttuu. Vähän pyhä se polttari terveinen, mutta kyllä on lähettävä. Eikö sieltä joku tuu seurattuja? Joo, kaatunut. Oliko meillä joku korkeutta? Vielä 2 kilometriä. Kyllä. Ei mitään. Siellä lähdetään ylös. Hyppää. I am the warrior. I am the change. I've been hiding in the shadows. Waiting for your judgment day. Rest assured. I just feel the pressure of that thing that I have in mind. I wanted peace, I wanted to be fine. I wonder why I can't adjust it for one. I really wanna see what it looks like to have a moment I knew that it would be mine. When the windows are all closed, like a picture of a time. When the future is a hole you're looking for. Save me from everything. Tell me where to find my way. I'm just looking for something I can make in another day. 'Cause I'm falling down, fading away. 'Cause I'm falling down. This is what I know, I just keep running. Always working fast and hard, never thinking about now. Believing I'm happy thanks to all the things that I have to try. I want it to be fine. I wonder why I can't adjust it for a while. I really wanna see what it looks like to have a moment I know that would be mine. Mitkäs fiilikset? Ei
Hei, oli mukava. Uskomaton touch oli nyt. Aika huippuu kyllä. Onneikas laskuvarihypystä. Kiitos. Kiitos. Hyvä, se on